Onko ruoka jo valmis? Ei se ole. Odotas hetki, minä menen kassalle. Milloin se tulee hakea ruoan? Mistä mä sen voisin tietää? Joo. Kuuliko se ton? Minkä? Ei täällä mitään ole. Mitä se tilaskaan? Taisipa tilata... Hetkinen. Minä teen hänelle ruoan. Minä sinne tiskille. Okei. Sangea varmaan. Ja varmaan sitten myös appelsiinimehua. Ruoka on valmista. Lilli, voitte tulla hakemaan ruokanne. Mun ääni kuulosti aika oudolta. Okei. No joo, minä jatkan ruokien tekemistä. Otetaanpas puhelin tuolta taskusta. Oikea kuva tosta ruoasta. Noin. Nyt voi alkaa syömään. Tämä lasagne on hyvää. Namia. Pienasti, että en jaksa enempää syödä. Ai niin, puhelin vielä taskuun. Etkö sinä kiitä? Mä en tykännyt ruoasta. Miten mun puhelin nyt on täällä? Ei kun niin joo, mähän vein sen ennen kuin mä vein ruuat. Kuinka perheellä mä voin olla? Tämä sohma on aivan liian iso. Eikö nuo ovet mene itsestään kiinni? Outo hotelli. Onko tässä hotellin varaus? Joo, ja ruoan ottopaikka. Okei, missä ruokapöydät? No ne siirretään aina poissa, kun kukaan ei ole tässä tilaamassa. Mutta oletko nyt tilaamassa ruokaa vai huoneenvarauksessa? No huoneenvarauksessa tietenkin. Näethän näitä, minulla on laukku mukana. No okei. Odotas, minnepäs katson tuosta tietokoneelta. Et ole siis varannut huonetta vai oletko? En joten tulin varaamaan sen. Niin. Minun nimeni on Scarlett. Olen hotellikriitikko. Hotellikriitikko? Onko tämä oikeasti niin hyvä ravintolahotelli? Ei tämä. Ei voi olla totta. Niin, no kaikki asiakkaat väittivät, että tämä on hyvä hotelli, joten tulin sitten katsomaan, onko vai eikö. Okei, 5 euroa, kiitos. Montako yötä siis? 2. No sitten 10 euroa. Aika halpaa tässä. Kiitos. Kuinka kohan hyvät nuo hotellihuoneetkin on. Niin parhaat kuin olla ja voi. Onko nämä kaikki huoneet erilaisia?
No, voinhan minä testata tätä huonetta. Ja näen itseni peilistä. Mulle tuli viesti, että tänne ajoi hotellikriitikko. Ja se tuli pullolta. Wow. Missä hotellihuoneessa on? Hei. Niin. Onko tänne tullut hotellikriitikko? On. Meneshän nyt siitä. Mitä? Hyvää yhtä. Herätyskello. Sinä ärsytät, jos kaadut. Ihan sama. Erittäin pehmeä sänky. Työvaro varmaan loppui jo. Sanoitko sinä, että minun pitäisi lähteä kotiin? En minä sellaista ole sanonut, mutta minä ainakin lähden. Öitä. Öitä. Aamulla. Hei. Hei. Mitä? Niin, että milloin on aamupala aika? Odotas nyt. Mikä ihmeen aamupala? Ai siis, eikö täällä ole aamupalaa? Siis tilatko siellä ruokaa nyt? Joo, mutta eikö täällä ole mitään aamupalaa? Saathan sä tilata ruokaa, jos haluat, mutta... joo, kokki ei ole nyt paikalla vielä. Mitä? Oho. Taas. Mä vähän niinku myöhästyin. Ei voi olla totta. Onko nyt kokki paikalla? Onhan se. Saanko mä sitten ruokaa? Saanko? Joo, saat. Anna ruokaa! Joo. Tilaus. Ruokatilaus. Jääkaappi. Tossa. Unihan täällä porkkanaa. Kameramies. Tämän piti olla hotellikriitikon tulo elokuva. Tämähän ihan totta on.
Joten älä jatkossa enää kaatele tuota kameraa. Oh, jääkaappi. Au. Voimme tuoda ruoan tuonne huoneeseen. Ottakaa ruokanne, minä en aio syödä. Pilasit jo ruokailuni. Mitä minä nyt taas tein? Kuulin, että pilasit hänen ruokahaluun. Sinä pilasit ruokahaluni! Pitääkö tuo lattiakin nyt siivota? No totta kai pitää. Käydäänkö pesupaperin? Ja osta se juttu siitä. Okei, minä siivoan. Ei tuo lähde tuosta. Miten saisimme tuon kakan tuosta? Pilaat sen ruoka-alua enemmän. Ei! Ja nyt se oli sä, joka sotki. Sori, mutta eihän tää nyt. Joo, ei mitään. Mä nyt en enää työskentele täällä. Heippa. Ei. Mä voin olla teidän työntekijä. Okei, saat olla luvan nyt joku kokki tai semmoinen. Kokki ja tarjoilija, koska mäkin lähden nyt. En oo. Ai niin, se mun laukku. Puhelinta. Jääks mä tänne ikuisesti yksin? Joo. Mitä? Mitä toi puhelin just äsken sanoi? Että joo. Mun puhelin osaa puhua. Erittäin outoa. Ei oo. Kaikki puhelimet osaavat puhua. Mitä? Että ei ole, koska kaikki puhelimet osaavat puhua. Ei ole enää hauskaa. Alan nukkua. Entä jos mä herätän sut? Ja sähän et mua herättele. Heippa. Onks mä nyt sun ajatuksissa? Et. Pitää varmaan muuten mennä kattoo tonne keittiötä, että mitäs siellä on käynyt. Yes. Mä saan olla viimeinen hotellin työntekijä. Yes. Yehuu! Yeah, porkkana. Yeah.